hyvin menee. Kaupunki on hieno ja ilmasto on erittäin tällainen talvinen täällä viikolla. No se on Juha-Matti Aaltonen ja Rarulov ja sitten on vielä Mikko Männistö. Kyllä se Montreal Canadiens voittaa tänä vuonna. Vaikea sanoa tuohon mitään, varmaan aika värikäs voi olla joltain mielestä. No mä olisin jääkiekkomailla, no sillä saa tehtyä maaleja. No niitä ei nyt kauheasti ole, mutta kyllä se A-nuoris on joku, päästiin playereihin aika pitkällä siellä. No mä ottaisin niistä se selvyyden ja se on hienoa elämää siellä. Tulkaa halliin, näette viihdyttävää jääkiekkoa ja hienoja maaleja.